Tervehdys! Otettiin pojan kanssa ja lähdettiin luontoon. Tässä ollaan Paasivuoren päällä nyt ja jatketaan kohta matkaa. Mustika poimintareissulla yötä ollaan siinä ja huomenna sitten keräillään hullun lailla marjaa. Mä tässä videossa mainihin tosta lapsen kanssa retkeilystä vähän ja Veikallakin on omaa rinkka matkassa, niin vähän tosta, että minkälaisia kuormia lapselle ja mitä minä otan huomioon silloin kun lapsen kanssa kulen, niin vähän niistä kerran. Niin saat sitten ottaa vinkkiä, jos kiinnostaa lasten kanssa retkeily. Joo, me jatketaan tonne. Todennäköisesti Paasivuoressa ollaan minun vakiopaikalla yötä. Ja siihen teltta sitten pystyy ja ruoanlaittoon. Jes, mutta katsotaanhan matkan varrella. Perillä ollaan leirissä. Veikka jakso hienosti. Ei mitään ongelmaa. Paremmin kuin iskä. Meni kuin hurjapää nuo ylämäin. Tähän pannaan teltta. Tää on tää meikäläisen vähän niinku vakiopaikka, mihin tulee aina karattua silloin kun aikaa vaan on. Leiri pystyy ja ruoanlaittoa. Puhutaan tossa ruoan jälkeen siitä, mitä minä ottaisin huomioon lapsen kanssa retkeillessä tai vaeltaessa. Jes, nyt ruoanlaitto. Ja maistetaanpa se. Vähän kahvia, varossa on kuuma. Nyt on eväät syöty ja kahvitkin on hörpätty. Tuosta lapsen kanssa retkeilystä, niin jos lapsella rinkka on selässä, aikuisellahan se on 1/3 omasta kehopainosta, niin sen pystyy väsymättä kantamaan. Suuri osa varmaan kantaa puolet kehonpainostaan. Pitkiäkin matkoja väsymättä. Mutta lapselle minä sanoisin, että 1/4 omasta painosta, niin se on niin kuin maksimi. Silloin se väsymättä jaksaa jo. Siitä ei tule turhauttavaa sitä kävelystä. Se on yksi tärkeä asia. Sitten tietysti vaellusnopeus. Ihan samalla lailla kuin jos porukassa vaelletaan, niin pannaan se kaikista hitain siihen etumaiseksi kävelemään. Samalla lailla lapsen kanssa, että antaa sen lapsen mennä eelle ja vähän niin kuin määrätä sen tahi. Tässä Veikan kanssa ei mitään ongelmaa ollut. Veikka oli hurjempi kuin minä. Sehän meni kuin kauris noita mäkiä ylös. Veikka nyt on ollut pienestä pitäen kovaa kävelemään. Joo, eli rinkan paino, vaellusnopeus, sitten tietysti välimatkat. Hyvin paljon riippuu lapsen iästä. Veikka esimerkiksi on sikakovaa ollut kävelee pienestä pitäen. Se käveli 5 vanhana jo 16 kilometriä on pisin mitä on sen kanssa kävellyt. Tosi ilman painoja tai rinkkaa silloin. Ja hyvin jakso kävellä. Silloin mentiin hyvin rauhalliseen tahtiin. Piettiin taukoja ja mulla oli limpparia sitten motivaattorina siinä, että sitten kun pidetään taukoa, niin saa limukkaa juoda. Eli se vaellusmatka kannattaa pitää. En lähtisi kovin
No en 10 kilometriäkään kävelisi mielellään kyllä, tai laittaisi lasta kävelemään rinkan kanssa. Että se on myös semmonen, mikä kannattaa pitää mielessä. No sitten tietysti sitä tekemistä. Nyt on hyvä, kun on noita marjoja, niin Veikka on nyttenkin tuolla poimimassa mustikoita. Käydään kohta kiipeille kiville ja ihmetellään hyönteisiä ja muita. Lapsihan kyllä keksii tekemistä varmaan paremmin kuin aikuinen, mutta semmoista, että se ei kovin telo ihteensä, niin vähän seurata. Mitäpä muuta. No ravintoa tietysti pitää olla reilusti. Se kun päivä metässä temuaa, niin kummasti lapsellakin kaloreita kuluu. Että semmoista naposteltavaa saapi olla. Ja vettä tietysti. Veikalla on itsellään 2,5 litraa vettä ja mulla on 4 litraa. Me selvitään sillä ihan mukavasti tämä ja huominen päivä. Siinä ne varmaan ne pääasiat on. Tietysti vesisateet poikaivan lapselle eri lailla kuin aikuiselle. Lapsi on pienempi kokoinen, sitä paleilee helpommin. Tietysti kylmä keli. Kesällähän nyt nukkuu teltassa lapsikin hyvin, mutta aikaisin keväällä ja myöhään syksyllä tai talvella niin en lähtisi kyllä Veikan ikäistä viemään telttailemaan. Kyllä kai se Veikkakin siihen tottunut, mutta en itse raaski viatonta lapsiparkaa vielä talvella telttailemaan. Eli jos tiivistetään, niin rinkan paino maksimissaan 1/4 kehopainosta. Sitten vaellusnopeus, mennään lapsen tahtia. Annetaan vaikka lapsen kulkea etumaisena, niin siitä tulee väkisikin lapsen tahtia. Vaellusmatka pidetään maltillisena. Sehän on hyvin yksilöllistä. Joku lapsi jaksaa paremmin ja meilläkin 3 mukulaa, niin ne on kaikki vähän eri luokan kävelijöitä. Tekemistä, sitä nyt lapsi yleensä metässä keksii. Ja sitä ravintoa tietysti. Ja mihinkään ääriolosuhteisiin en itse veisi. Kyllähän se lapsi siellä pärjää, kun aikuinen neuvoo, mutta itse en kuitenkaan raaskis viiä. Jes. Me lähdetään Veikan kanssa nyt kiipeille kiville ja seikkaille. Katsotaanhan tässä illan mittaan. Kolmioleivät iltapalaksi. Tuossa Veikan kanssa meillä oli armoton parkour-kilpailu äsken. Taisi tulla tasapeli. Vai tuliko? Tässä vetästään iltapalaa ja siirrytään tonne telttaan. Kello on jotain 7:30 pintaa. Veikka jo halusi elokuvaa tai videota kahtomaan. Mennään telttaan kahtoo videoita. Katsotaan tossa vielä, kun ilta alkaa hämärtymään. Katsotaan tähtiä. Niin, katsotaan tähtiä, josko näkyy. Ilta on metsään jo saapunut.
Veikan kanssa tässä teltassa möhötetään. Ja tähtiä käydään vielä kahtoo. Saa nähdä näkyykö kuu tuolla isona möllöttää. En viitti sitä yrittää kuvata, ei tai meikäläisen kalustolla sitä saa vaikka näkyvää kamaa. Onko ollut Veikka mukava päivä? Joo. Mitäs me huomenna vielä touhutaan? Kerätään mustikoita. Joo, mustikan keruuseen. Kello vähän yli 11 ja hetki tässä vielä Veikka katelkoon videoita, jos haluaa. Sitten Untemaille pääsee hyvissä ajoin ylös. Vähän viileä keli jo. 10 astetta suunnilleen luvannut yöksi. Saa pojaan peitelle tonne makuupussiin, ettei palellu siniseksi yöllä. Jes, mutta katsotaanhan aamulla jatkoa. Aamupalat tehdään siinä ja sitten ruvetaan voimaperäisesti mustikoita poimimaan. Josko saatais tuommoinen iso ämpärillinen kerättyä, saa nähdä. Mutta ei muuta, öitä. Huomenta. Siinähän se yö meni nukkuessa. Mitähän olisi ollut 10 astetta varmaan lämmintä. Mutta minä ainakin tarkenin hyvin, mites Veikka? Oliko kylmä? Vähän. Vähän oli kylmä. Joo, Veikka sinä illalla sanoi, että on kauhean kuuma, mutta kyllä se sitten taisi tulla vähän viileä jo, kun aurinko laski. Ei mitään, yöt on rauhallisia. Linnut ei paljon laulele. Ja tässähän nyt tietysti liikenteen ääni tuolta Ysitieltä asti kantautuu. Semmoista taustahälyä kuuluu. Mikäs siinä? Me pannaan aamupalat ja kahvit tulemaan ja ruvetaan sitten poimimaan noita mustikoita tuosta. Josko saatais nyt ainakin vajaa ämpärillinen. Tässä jonkin verran niitä on. Kiehu. Tää sieni maistuu hyvältä. Mm-hmm. Aamupalat ja kahvit on nyt nautittu. Minä rupeen purkamaan leiriä. Veikka saa ruveta voimaperäisesti keräämään mustikoita. Me koitetaan ämpärillinen saada tossa. Sen takia rinkkakin oli niin iso, kun vaikka yhden päivän retki siellä on tyhjä ämpäri ja rohmu rinkassa. Jes, mutta me ruvetaan touhuamaan. No niin, laitetaanpa rohmu touhu. Veikka tuolla jo poimii voimaperäisesti. Mustikkaa on aika hyvin. Luulis saavan aika hyvinkin kerättyä lyhyessä ajassa. Jes, nyt touhu alkaa. Noin, marjat on nyt kerätty. Tuommoinen reilu puoli ämpäriä. Veikkaa rupesi jo kotiin vähän kutsumaan, niin me lopetettiin kerääminen. Mutta kyllä siitä mustikkapiirakkaan ja aamupuuroihin pitkälle talveen on marjaa. Ei mitään, mukava reissu. Vai tykkäsitkö? Lähdetäänkö toistekin? Joo. Joo. Ei ollut mitään ongelmia tässä. Yöt vielä sen verran lämpöisiä, että hyvin tarkenee lapsikin nukkua. Tietysti varusteethan saa olla kohtalaiset lapsellakin. Joo, ei mitään. Jos sulla on jotain vinkkejä tai lisättävää lapsen kanssa retkeilyn vaeltamiseen, laita ihmeessä kommenttia. Mitäpä muuta. Ei varmaan sen kummempaa. Me tästä pakataan rinkat ja lähdetään tallustamaan kotia kohti. Semmonen 4 kilometriä on matkaa. Rauhassa mennään. Jes, mutta katsotaanhan seuraavalla kerralla. Moro! Sano Veikka moro. Moikka!